84-87. Ja Tapani Vaula myös hienosti täysveto, eli full blue, annetaan aplodit, ehkä näin neljä kilpailijaa ensimmäisellä kierroksella vetää täydenvedon.
kaikki valmistaa Horrilainen mäkin kuljetti. Kolmas vaihto valmiina. Vedon mitta 47.08. Ja Farmin Okka. Jäännä kaikki valmistajat ja supersportajat tuosta 500 lokka. Kuin vetuu tähän vetoon, viimeinen veto Kulloffiin, Jorpaksella Tapani Maunula.